Ciao, meikäläinen ja tervetuloa. Eli tervetuloa Hunger Games -matsin pariin. Yllätyitkö, no en usko. Ja tuota joo. Kadottaa vähän tavaraa. Ei me saatu asetta mukaan tosta. Väitätkö rehellisesti nyt oikeasti, että me ei saatu mukaan asetta tosta? Ei tostakaan. Siis come on, siinä oli tota kivikirves, joku muu kakkapylly kävi viemässä sen meille. Meillä on 9 leveli, nois. Koittaa saada mahdollisimman monta tappoa tässä pelissä. Nyt ei kauheasti nössöillä. Mutta joo, eli mulla on muuten aihe tälle videollekin. Mä arvasin, että mun selkää tulee, koska mä kuulin semmoinen, kun joku olisi ottanut jotain tavaraa maasta. Rekt. Okei, joku kaettu selkänä. Se oli semi decent fight tai vitsi kun droppas FPS. Sille en toimi kone XD, olen kone. Siis minne vitsi, musta ititkin läs nyt. Droppasiks ne mukaan nekin? No. Sit me droppan bovin vielä. Noniin. Päästään liikkeelle vihdoin. Oliks tuolla joku? Ei. Se on jo tuo. Ai se on fightamus, nice. Mennäs mukaan. Okei, se sai skeletonin tosta. No tosi viisi, että jätkä vetää skeletonkitille ja tappaa skeletoninsa. Koska niin, miksei? Herran jumala. Mä oikeesti meinasin kustat ton. Se oli oikeastaan aika lähellä. Siellä oli 4 orrovia. Nice. Nice. Me tarvitaan flintteä, niin me voitais tehdä orroveita. Lol. Olen ilkeä poika. No joo. Mennään täältä. Auttaa tosi paljon. Varmasti. Tuolla on muuta fightit. No mä annan niitten olla ja menen mieluummin enchantaita. Koska me ei ollut niin paljon leveleitä. Ja sit mä voisin katsoa ne spawn chestit, koska niitä ei varmaan kaikkia kerätty luutta, niin joskus siellä on ollut flinttiä. Tappele nyt kun halus etti, mutta ei. Niin. Lol. Et Nikbo. Mikä on Nikbo? Mä en ymmärrä. Mä ei puhu tuhmakieltä. Siis kuva. Häh? Se kysyi multa, että kuvaaks mä sit lähtee. Okei. Just näin se toimii. Okei. Vitsi tää jätkä muuten oikeesti osas pelaa. No vitsi, kuka ei kuuntele mun selitystä? Mulla on 30 FPS. Sille ei kovin hyviä olla. Niinku oikeesti. Mennään muuten minun enchanttamaan bovia tähän 4 arrovi lisää ja... Kuulostaa suunnitelmalta. Suplyets. Mulla on suplilagit, tää ei toimi näin. Miten mä ammuisin noin pino? Missä on supli muka? Olisiko täällä? Joo. Vähän harvelinkin, kun tänne menee porukkaan. Niin... Nyt lasken. No onnekkaita, kun näillä on näin hyvä FPS. Täällä on fightet. Mä annan tuohon hommeli ollut, kun...
Itse sen onnekko. Voi kakka nyt oikeasti. Pitää rollbackella. Aika ilkeätä muuten oikeastaan tulla vaan cleanaa. Onko hakit näistä? Mä menen tämän perään. Täällä on mulle parempaa tavaraa, toi toinen on vaan ärsyttävä. Ja se oli se mihin helppo fightaa, niin... Jaa. Okei. Okay. No nyt me voidaan fightaa sen tää. Äskeisessä pelissä oli, se oli vähän epäreilu, kun tää jätkä rodspämmi mua. Se voi taas. Tää on ilkeetä! Älä viitti kliinata ihan sama kuka. Lovi. Knight noob. Mitäs nyt sanot? Haha. Minä Black Snow Players. Haha, almost 40 level cleaner. Chill this block game. Chill this is block game. Ehe, mulla on yksi akku, joka on 81 level. Mä en halua voittaa Sebu. Knight, one hit, 5 hearts, GG, easy. Okay. Joo. Ihan sama, otetaan näitä midi chestejä mieluummin. Kun minä fightaa ketään. Se on vähän parempi idea mun mielestä. Otetaan noinkin. Tuolta me ei tarvita mitään, tuolta me voitais ottaa timantti. Tuo toinen. No niin, sitä minäkin. Haluatko tapella, hä? Right clicker XD. Mä en edes right clickannu vielä. Vielä. Kato, koot se right clickkaa ja mä lennän jonnekin. Ainakin se right clickkas. En mä kyllä lentänyt. Vitsikakka. Älä nyt viitti kliinaa. Ihan epäreilu tällainen. I'm so bad at this game. No, okay, fight, tänne. Nyt fighta taas. Älä nyt jaksa cleanata, come on. Oot ihan homppeliäksi. Lol cleaner. Joo, aika GG. Joo, kiitti kun katsotte tämän pelin. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää tosissaan tykkäsi. Katsotaan monta tappoa, mitä saatiin. Se voisi olla ihan kiinnostava. Hoolelelelä. 11 kills. Mä sit tapoin melkein puolet pelistä. XD. Jos mä olisin tappanut sen yhden, niin mä olisin saanut sen puolet. Goddammit! Mutta GG, kiitti kun katsotte. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi ihan sitten. Ciao.